Se, mitä me tänne ollaan rakentamassa, niin on tuossa 400 miljoonaa euroa investointi, joka on kuitenkin kasvuyhtiölle ihan poikkeuksellinen. Rahoituksen näkökulmasta löytää se tavallaan keinot siihen. Kokonaisuudessaan tehdas tuottaa 30 000 tonnia tekstiilikuitua, raaka-ainetta tulee tehtaalle 35 000-40 000 tonnia tekstiilijätettä, joka sopimuksellisesti tulee meille osittain Suomesta ja lähialueelta. Ja mitä tämä tuotanto vastaa, niin vastaa noin 100 miljoonaa T-paitaa, joka tuntuu isolta jutulta, mutta oikeasti on kuitenkin ihan pisara meressä, kun katsotaan niin kuin mittakaava oikeasti. Se kohdemarkkinan koko on kokonaisuudessaan 25 miljoonaa tonnia, että kyllä siellä vielä erittäin paljon niin kuin taivalta on. Ja se, mikä tämän tekee mielenkiintoiseksi, on kuitenkin se, että on ennustettu, että 2030 mennessä tämmöisen niin kuin kierrätettyjen puuvilan kaltaisten tekstiilikuitujen kysyntä tulee kasvamaan nykyistä 300 000 tonnista 4,5 miljoonaa tonnia, eli 15 kertaistumaa. Ja tarkoittaa sitä, että vaikka kaikki markkinoilla olevat teknologiat skaalautus, niin tuotanto tulee olemaan yksi kolmasosa siitä tarjonnasta. Että oletettavasti se markkina, mihin ollaan menossa, niin on myöskin erittäin potentiaalinen. Ja tarkoittaa sitä, että me ollaan aloitettu myöskin jo seuraavan saitin kartoitus Euroopasta. Katsotaan 10 eri maata, pohjalähtökohtaa verrataan sitä Suomeen. Ja tarkoitus on sit saada seuraavan vuoden aikana tietää myöskin, että minne seuraava paikka tuli. Se voisi olla myöskin Veitsiluoto, jos on ihan mahtavat mahdollisuudet siihen. Projektissa ollaan siinä tilanteessa, että rakennustyöt aloitetaan 2014. Ympäristölupahakemusta ollaan jättämässä nyt elokuussa. Eilen pidettiin ensimmäinen yleisötilaisuus täällä Kemissä, jossa käytiin läpi niitä ympäristövaikutuksia, ja tuotanto alkaa 2026. Ja lopun investointipäätös tehdään nyt puolen vuoden sisällä, tai tavoitteena tehdä se puolen vuoden sisällä, joka tietenkin tarkoittaa sitä, että rahoitus ollaan lopullisesti onnistuttu varmistamaan. Siinä ollaan hyvällä polulla. Kaikkein vaikea siinä on ollut velkapääoman löytäminen, jota ollaan työstetty 1,5 vuotta. Ollaan nyt jo niin pitkällä, että meillä on kuitenkin tarjoukset pöydässä, 11 pankkia mukana ja ihan kaupallisesti tosi mielenkiintoisia tarjouksia ollaan. Että se tavoite, mikä meillä on velkapääomalle tälle rahoitukselle, niin näyttäisi tulevan kyllä ihan selkeästi, joka sitten mahdollistaa taas sitten omaehtoisen pääoman tuomisen.